mennyt? No niin, mikäs mies täällä on? Mä oon Mediaruukista ja teen teille Uudenmaan huopakatoille vähän somepostauksia, joten drone-kuvia ja muuta vastaavaa. Mitä te nyt ikinä haluatkin? No niin, käy hakemaan meille evästä vähän Hesburgerista. No mitäs tilataan? Kerros. Kerrosta siitä. Niin. No. Miten tää Mediaruukki on toiminut meille? Hyvinhän se on toiminut. Hyvän näköistä kuvaa. Sehän on tärkeintä, että kuvalaatu on hyvä. Mm-hmm. Tekstit on myös olennainen osa tuota some-touhua, eiks näin ole? Kyllä se on tosi merkittävä, että ei sinne ihan mitä tahansa kannata kirjoitella. Ja silloin teidän kanssahan pidettiin palaveri siinä aluksi, niin vähän juteltiin, että mikä tää homma ydin on ja mitkä on tällaisia tärkeitä tägejä niin sanotusti ja muuta vastaavaa, niin sitä ollaan yritetty noudattaa. Kerroksä vähän sun taustasta, miten sä oot tähän alkanut? No siis tää Mediaruukki syntyi tavallaan vähän sattumalta. Mulla on yksi kaveri, mikä on yrittäjä myöskin, ja hän sitten joskus kyseli multa, että pystyykö mä jeesailemaan vähän somehommissa ja muissa. Mä oon siis itse medianomiin koulutukseltani ja journalisti ja osaan ottaa kuvia, videoja ja kaikkea muuta vastaavaa. Niin silleen tää Mediaruukki syntyi ja sitten kun mä tein sille mun kaverille, niin sitten sen kaveri taas kysyi, että kuka sulle noit tekee ja tälleen tästä pikkuhiljaa on sitten levinnyt vähän koko ajan isommaksi. Hei, mut tonhan voi tiivistää 3 kirjaimeen. Pro! No hyvä, kyllä. Ehkä näinkin. Kiitos. Yes.